En ole koskaan ollut aamuihminen, mutta päivissä on eroja. Joskus on luvassa jotain ihan muuta kuin normipäivä toimistolla. Niin kuin tänään, jolloin on taas aika lähteä. Vaikka määränpää olisi tuttukin, jokainen matka vaatii suunnittelua ja huolellisen valmistautumisen. Kun työni vie minut maailmalle, on mukavaa, että joku pitää huolta. Voi keskittyä siihen, miksi olen matkalla. Kumppani, joka opastaa läpi tuntemattomien seutujen. Läpi kaupunkiviidakoiden. Ja huolehtii, että voin herätä hyvin levänneenä. Kumppani, joka on aina tilanteen tasalla. Tai oikeastaan vähän edellä. Vaikka muutokset suunnitelmiin eivät aina ole mieluisia, ne antavat mahdollisuuden uusille kokemuksille. Ja tilaisuuden nähdä asioita kuin paikallinen. Moni matkustaa työkseen, mutta onnekkaimmat löytävät paikkansa maailmassa. En olisi koskaan uskonut rakastuvani yöihmiseen. Itse saan kaikki parhaat ideani aamulla. Ammattilaisen avulla saan tapahtumajärjestelyt käyntiin. Tapahtuma, joka sytyttää ja sykähtää täyteen elämää. Hetki ennen H-hetkeä. Kaikki on valmista ja kaikki on mahdollista. Palaset loksahtavat paikoilleen ja ihmisillä on hyvä olla. Juuri niin kuin suunnittelimme. Se naistii tunnelmasta, näkee jokaisen kasvoilta. Kaikki suunnittelu ja panostus maksoi itsensä takaisin. Varsinkin kun joku teki työt puolestani.